Tästä keittiöstä lähtee ruuat joka päivä yli 600 henkilölle. Hei, kuka sä oot ja mitä sä teet työksessä? Moi, mä oon Anders. Mä toimin palveluvastaavana täällä Amikalla Inkossa. Saanko me tulla vähän seuraamaan sun työpäivää? Totta kai, tervetuloa. Kiitos. Niin kuin palveluvastaavan työarkeen kuuluu tai minkälaisia vastuita? Tilausten tekeminen, hävikkiruuan seuraaminen, esimiehen tuuraaminen loma-aikoina ja muutenkin, laskujen hyväksynnät. Yksi henkilö aina tekee salaatit, sen kylmän ruuan. Joo. Toinen henkilö keittää niin sanotusti, eli tekee lämpimän ruuan. Tässä on nyt tulossa margarita makaronilaatikko. Sisältää makaronia, mozzarellaa, mifua, eli maitoproteiinivalmistetta ja mausteita. Kaikki ainekset sekoitetaan kuivana. Sen jälkeen meillä on tuolla kerma. Täältä kauhotaan näitten sekaan ja sekoitetaan ja laitetaan huomista varten valmiiksi pinnaan. Ammatti tai ylipäänsä keittiötyö, niin hän on aika pitkällä niin paikkojen kunnossapitoa ja siivoamista. TV:stä ehkä saa vähän väärän kuvan, että mitä keittiötyö on. Niin mä oon kuullut tästä, että TV-kokkihommat on niin kuin monella tapaa vääristänyt myös ihmisten kuvaa siitä, mitä tää duuni on. Joo, sit kun nuoret tulee töihin, niin ne yllättyy fyysisyydestä ja sit siitä siivouksen määrästä. Onneksi meidän järjestelmähän kertoo niin kuin periaatteessa meidän reseptiikasta suoraan. Joo. Tilauspäivä on tänään ja ne tulee meille torstaina. Sitten jos lapset on ensi viikolla nälkäisiä, niin meikäläistä voi syyttää. Joo, mä annan puhelinnumeron suoraan rehtorille.